Hei, Red. Yhdistää Karjani Lassolla sillä aikaa, kun minä pidän kahvitauon. Jihaa! Oikeita cowboy-hommia. Mitä minun pitää tehdä? Tähtää Lassolla haluamasi härkää kohti ja napsauta hiirtä, kun haluat heittää lasson. Sinun pitää pyydystää vain härkiä, joihin on poltettu jokin villiin länteen liittyvää kuvaa. Muut kuuluvat hullulle naapurilleni. Reilu peli ennen kaikkea. Sinun on selvitettävä tehtävä määräajan kuluessa. Puutaulusta näet, kuinka monta oikeaa härkeä olet saanut kiinni. Enköhän minä tästä selviä? Tähtää närän päätä kohti. Tähtäimen väri muuttuu. Niin lähellä, mutta niin. Oho, uuti tuli. Yritä uudelleen. Minusta tuntuu, kun olisin jäänyt junan alle. Sano muikko! Sehän sujui kuin vanhalta tekijältä. Haluatko ottaa uusiksi vai joko sait tarpeeksesi? Napsauta junaa